Ja siis. Ja oikeelle. Jyrkän näköinen. Ja vasenta lähtee. Anna mennä vaan. Okay. Ja oikeeta. Suoraan. Tuolta lähtee vasemmalle, sit suoraan päästä. Joo, anna mennä. Ja oikeeta. Joo, sinne vaan. Vähän oikealle kääntyy tuolta. Anna mennä vaan. Vetoja vaan, vetoja vaan. Ja vasenta. Oikeelle lähtee. Anna mennä. Ja vasemmalle lähtee. Vähän pois, ei muuta kuin. Ja oikeeta. Ja vasenta. Vetoja, vetoja vaan. Sieltä lähtee vasenta. Jarruta vaan vähän myöhemmin. Anna mennä vaan, anna mennä vaan. Ja vasenta. Ja oikee. Ja suoraan. Ja vasenta. Ota vähän pois. Hyvä, sinne vaan, sinne vaan. Ja oikeeta. Anna mennä, anna mennä. Vasenta. Joo, sinne vaan. Ja oikeeta. Anna mennä, anna mennä. Ei muuta kuin isompaa vaan. Ei muuta kuin kaasu pohjassa vaan. Kaikki vaan irti. Pitäis olla kyllä vaihteita lisää. Pitäis olla. Älä vielä jarruta, anna mennä, anna mennä, anna mennä. Joo, sinne vaan. Sinne vaan, sinne vaan. Nyt vähän pois. Nyt vetoja, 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 vetoja. Ja vasenta. Tähän pois, sieltä lähtee. Ei vaan muuten lähtee. Ja oikeelle. Oikeelle lähtee nypyltä. Sinne vaan. Ja vasemmalle. Ei muuta kuin vetoja vaan kaasupohjaa. Ja nypyltä menee ummilasta suoraan. Wow. Ei ihan mennyt, mutta aika lähellä. Ja vasenta. Anna mennä vaan. Joo, oikealle. Sinne vaan, sinne vaan. Sinne vaan, joo. Nyt. Muuta kuin isompaa vaan. Vähän pois. Joo. Ja vasenta, ota vähän pois. Hyvä, ei muuta kuin. Ja oikeelle, anna mennä, anna mennä. Suoraan vaan. Vasemmalle lähtee tuolta. Nyt lähtee oikeelle, anna mennä. Hyvä. Nyt on vasen, ota vähän pois. Ja ota pois tähän, ei olisi tarvinnut. Ja vasuuri on vähän tiukan näköinen. Joo, aukee. Ja oikee pitkä. Anna mennä vaan, sinne vaan, sinne vaan. Ja vasenta. Joo, anna mennä vaan, vetoja vaan. Meni hienosti. Me meni. Oli kuvaajakin onneksi. Kyllä. Ja oikeelle. Joo. Ei muuta
joku iso puutamo on pesä. Joo, sinne vaan. Anna mennä, anna mennä, anna mennä. Pidä vaan pohjas. Nyt mä ottaisin vähän ehkä pois. Vasemmalle se lähtee. Joo. Ja suoraan. Vasen ylös. Joo, sinne vaan ja maali on siellä. Hyvä.